ostin mulle kukkia, koska on perjantai. Ja tuolla on ihana ilma, tosi lämmin. Tulin just töistä. Mutta niin, en mä kyllä halua kotiin jäädä välttämättä. Ai mun reidet. Niin tosiaan toi eilinen treeni oli kyllä aika... En tiedä mitä mun kanssa treenaajat kokevat, mutta mä ainakin, mua sattuu ihan hirveästi. Mutta joo, saapa nähdä mitä teen tänään. Mulla on jotenkin tosi... että on aika paljon energiaa toisaalta. Mutta mulla on kyllä huomenna töitä, niin ehkä mä... pitää katsoa. Ja sitten kysyttiin sitä muuten, mä oon unohtanut tän täällä laittaa. Anyway, mutta siis se, että milloin mä teen taas se snappikysymys. Niin oisko vaikka ensi viikolla, koska nyt on kuitenkin viikonloppu ja nyt tähän aikaan. Niin. No jos teillä tulee kysymyksiä, niin ei siinä voi mä vastaa, mutta... Siinä oli siis tosiaan tämä päivä. Tälleen snapin kautta vähän sen ja puhelimen kuina. Mutta vois tehdä näitä videoita useamminkin. Olisi vaan kiva, jos mulla olisi semmonen kunnon kamera, millä kuvata, koska tolle mun järkkärillä ei pysty kuvata sillain ehkä näin läheltä, kun se on 50 mm objektiivi. Mutta joo, näitä videoita olisi tehdä paljon useamminkin, jos hommaa laitteet. Ja nyt mä alan itse asiassa siis tekemään tätä postausta, koska nyt mä olen kuvannut siellä muuten mun kotitossut, mitä mä... Joo, että muutamat parit noita kotitossuja mulla kyllä on, kun yhdet on jalassa ja sitten toista on taas tuolla. Anyways, mutta nyt mä alan tekemään tätä postausta ja kiva viikonloppua.